Voi perkele, nyt se hajos. Nyt se tuoli hajos. Täytyy vissiin vähän porailla, niin kuin toista puoltakin on porailtu. Joo, eiköhän rupea kestää, kun pistää tällaiset tuohon. Ainakin paremmin. Onneksi löytyi tällaisia tukirautoja. Tonne nyt ei ehkä tarvi vielä mitään. Perkele! Tuoli vähän retkahti äsken. Eiköhän tästä vielä toimiva saada. Joo, kyllä luulis kestävän taas. Katsotaan vielä toi puoli, jos tarvii. Vahvistaa! Joo, nyt kestää. Porasin tohon yhden. Kaksi ruuvia vielä. Se pysyy tää kyllä nyt. Joo. Pitäis toimia. Pitäis taas pelata, perkele. Mitäs päin tää nyt tuli? Onks tää vähän levinnyt? Ei, kyllä se siinä mahtuu. Ei muuta kuin läjää. Ja imuroimaa lattiaa. Joo. Taas pitäis kestää, saatana. Läskin painon. Imuroidaan tästä vähän sinua. Purut pois lattialta. Pysyis nyt pystyssä. Se on hyvä, kun on tällaisia vehkeitä täällä. En olisi totakaan taas pystynyt korjaamaan. Joo. Tuoli viksattu. Ai ai. Sekaisin. Tällainen pikkunen korjaus. Korjaushomma tässä suoritettu. Taas jaksaa istua tossa.